Moi, tänään mä oon saanut... Moi! Uudestaan moi. Mutta moi, tänään mä oon saanut uusia Petsin tavaroita. Ei mitään, mä sanon mitään. Mitäs mun videoista tehdä? Anteeksi, oli mun 6-vuotias pikkusisko, joka oli mun vidissä. Mun Petsin kanssa. Joo, tänään mä oon saanut uusia tavaroita Petseille. Aloitetaan. Ja ruokia. Aloitetaan nyt. Mä sain tämmösen puun. Se ei nyt heti näytä. Näytä se. Mitä se kuvaa jäädä vai ei mitään? Sitten tossa yksi osa. Tämmönen kuppu. Sitten tällainen kakku. Toi palaa näköön tosta irti. Ja sitten tämmöset säilehköpurkit. Tämmöisen kirsikkapurkin. Tämmönen hodari. Minä olen tämmönen harja. No niin. Tämmönen tikkari. Toinen tikkari. Mä laitan kaikki nyt tikkarit kerralla. Silloin sanon näistä tikkarista vähän. Tossa. Tollanen pallo. Tämmönen musta tikkaripallo. Punainen jättitikkari, mitä myydään esimerkiksi tuolla kaikissa tämmönen jättitikkari vaan. Niitä myydään esimerkiksi toisessa kaikissa paikoissa. Esimerkiksi tiloissa. Tämmönen mun jättitikkari, pikkuvarsi. Pikkutikkari, pikkuvarsi. Pikkutikkari, jättivarsi. Ja no niitä enempää täällä. Toivottavasti ei. En mä mitään. Minä sitten vielä yksi tikkari. Mä oon vaihtoksessa näitä tikkarilla. Mä oon antanut jokaisesta paketista mulle tikkareita. Sitten tämmönen kamera. Se on tässä tän tosi nätti. Mutta toinen kamera ja mulla on vasta 2 kameraa. Tämmönen ja tuolla. Missä se LPS? No mä en muista tarkkaan se LPS, mutta ihan tämmönen LPS. Se kuuluu sen kameran tälle Petsille. Täytyy sanoa, se sopii sille. Mut se ei nyt mä en tajunnut laittaa se siihen. Sitten on tämmönen yksi tippa lattialle tästä säkkiin. Noin, nyt mä löysin sen. Eli joo, tämän sellaisen nuotion, jonka päähän saa nämä vaahtokarkit kiinni. Ja tuon saa tuohonkin näin lämpää niin siinä. Sitten tämmösen mikin, siinä oli kaikki. Kiitos katsotaan, moikka!